Mennään siis X30 senior-luokan toiseen alkuerään. Robin Haaparinne lähtee sieltä paalulta. Saa viereensä Veeti Väänäsen. Robin Haaparinne tuossa tuolla keltaisella Talvartinin autolla punamustassa kypärässään ja Veeti Väänänen SFN Motorsportin autolla tuossa vihreä värityksessä autossa ja sitten toiseen riviin Martin Wallström ja Ilari Piispanen. Sitten Reko Korhonen, Otto Pyykönen, Santeri Martikainen, Ella Lähdemaa, Niko Ahtiainen, Max Karhunen, Eetu Alakulpi, Darius Mokantapur, Emilia Kari, Niko Kytöharju, Kaius Torvinen, Oskar Mikkola, Jami Heiman, Juhan Vilo, joka on sieltä tullut lainalle tähän luokkaan mastereista, ja sitten Jesse Hartonen, joka on tullut junioreista katsomaan, että miten hän pärjää senioreiden vauhdissa. Sitten Niko Sinkkonen, Noua Röntynen ja Emma Tonteri vielä. Ja osaatko nämä jo tulla sieltä? Nyt näyttää siltä, että tässä voidaan ehkä saada jo lähtöä aikaiseksi. Katsotaan, miten Robin saa pidettyä. Tämä on ykköspaikkansa. Ja kyllä näin on lähtö tapahtunut. Eikä kuin yksi kierros. Näytetään siellä vielä. Me anto minikuskit vinkkiä näille isommille, että rauhassa ja hiljaa. No niin, me istutaan takaisin täällä pääkatsomassa, mistä annettiin äsken vinkkejä, rauhassa ja hiljaa. Nyt näyttää siltä, että tästä voidaan ehkä lähtö jopa saada aikaiseksi. Sieltä tuli lähtö. On Haaparinne siellä. Katsotaan, pystyykö kontrolloimaan sisätilaa. Oho, nyt tullaan vähän kovempaa jo. Ja taitaa pystyä kuin pystyäkin. Ilari Piispanen hiipii sieltä kolmanneksi. Väänänen taitaa olla siinä Veeti. Kakkasena Haaparinne siellä vie letkaa ja race is on. Nyt siinä on Robin Haaparinen, Veeti Väänänen ja Ilari Piispanen tuo kolmen kärki. Sinne Martin Wallström jätettiin nyt ilmeisesti neljänneksi. Ja sit onko Otto Pyykönen Talvartalli-autolla siellä sitten noussut myöskin. Ja nyt katsokaa, miten lähellä tullaan. Nyt lähdetään haastamaan ykköspaikkaa. Tuolta etäisyydet on pakko tulla jo. Jos ei tule, niin saa myöhemmin kuulla. Eikö tule? Ei tule, mutta Ilari Piispanen putoaa siinä sitten neljänneksi. Siinä pussitettiin vähän kaveria. Joo. Siellä oli Veeti Väänänen voitti ensimmäisen erään. Nyt siellä on sitten, katsotaan mitä Martikainen, Haaparinen ja kumppanit pystyy tekemään. Ja Väänäsellä on ihan hyvä asetelma tuossa kakkospaikalla. Jos katsotaan nimenomaan pisteitä, niin nyt Robin Haaparinteen pitää tehdä se, mitä hän on tehnyt koko kauden ajan. Todella fiksu kilpailu. Ja sieltä lähti sitten muuten Wallström, joka nousi sieltä kakkoseksi jo. Sieltä Väänänen pudotettiin kolmanneksi. Joo, siellä tekee nyt SFN Motorsportin porukka kovaa työtä. Ja nyt katsotaan, Robin Haaparinen saa vähän lahjaa siihen käteen. Ja nyt lähtee tallikaverukset vääntämään siellä. Piispanenkin tulee siihen samaan leikkiin mukaan ja ottaa kolmospaikan. Väänästä tiputetaan nyt, hei. Väänänen tippui tällä kierroksella viidenneksi. Ja tämän toisen alkuerän kannalta hieno homma on myöskin se, että 13. ajava Darius Mokandapur ajoi äsken lopeamman kierrosajan. Joo, ja kato tuota ryhmää. On kyllä kovaa tuossa takana ja kärki vähän pääsee karkuun, mutta sitten tuohon nelospaikkaan, niin sinne siellä 19 asti tehdään kyllä kovaa työtä Johan Vilon osastolle asti. Hartosen Jesse siinä Vilon takana vielä. Noni.
Lähteekö Ilari Piispanen haastamaan kohta Wahlströmiä kakkospaikasta? Nyt oli hyvä hetki, kun neljäntenä tuleva Niko Ahtiainen on sen verran. Tosissaan Ahtiainen nousu, hei, 5 paikkaa. Joo, Ahtiainen on tehnyt hyvää nousua neljäntenä siellä niin ja... Aleksi, huimaa nousu. Katsotaan Pyykkösen tilannetta, tekee myös hyvää työtä tuolla Martikaisen takana. Siellä taistellaan totta kai mitalleista viikonloppuna. Oskari Mikkola noussut 7 paikkaa. Lähteekö kakkospaikka vaihtoon ottaa? Ilari Piispanen ei paljon mainostele, se yleensä ottaa ne paikat aika helpon näköisesti sitten lopulta. Ja juuri tätä tarkoitan. Joo, että... menee kakkospaikalle. Ei mainostettu, vaan otettiin se silleen iku, tavallaan aika robottimaisesti. Oli kova ohitus Piispaselta. Mikkolakin on ilmoittautumassa jälleen leikkiin mukaan siellä. Hän taistelee ilman muuta viikonloppuna mitalleista. Nyt niitä ruvetaan laskemaan tämän finaalin jälkeen. Ja Mikkola noussut siellä tällä hetkellä 7 sijaan. Oskari Mikkola. Ja nyt kärjessä on siis Robin Haaparin ja toisena Ilari Piispanen. He ajavat vielä tämän luokan voitosta kilpaa. Siinä niin. Ei panokset voisi olla isommat. Onneksi tämä ei ole vielä finaali, mutta tästä katsotaan sitten, että missä järjestyksessä finaaliin mennään. Ja kumpikaan heistä ei halua kakkospaikalta lähteä finaaliin. Niko Ahtiaisen 4. sija ei ole mikään vahinko. Hän ajaa nopeamman kierronsa ja hän on löytänyt nyt vauhdin tähän. Niin, Martikainen, Haaparinen, Mikkola. Siellä on ihan muutama pisteen sisällä ja Piispanen sieltä sitten vankistaa sitä sarjajohtoa ja haluaa vaan hyviä pisteitä, niin homma on sitten paketissa. No, siinä on vielä matkaa. Mitä vaan voi tapahtua? 2 minuuttia vielä aikaa jäljellä tätä viimeistä toista alkuerää. Sitten on alkuerät ajettu ja sitten aletaankin pienen tauon jälkeen valmistautu finaaleihin. Final countdowni tänään. Kyllä. Ja todella final countdown, niin. Koska siihen juuteen kuin koko tämä kausi. Ilari Piispanen saa siitä muuten Martti Wahlströmiltä kilpakumppani. Ei pääse Ilari Piispanen karkuun. Martti Wahlström päättää, että hän ottaa takaisin tuo kakkospaikan. Katoppa miten lähellä. Hetken aikaa mä odotin, että Ilari Piispanen olisi ajanut Robin Haaparin teen kiinni tuot kärjestä. Mutta ei ole käynyt niin. Pikkuhiljaa, mutta se on Martti Wahlström on leikissä mukana. Joo, hän voisi nyt tässä, ei vielä tuolta etäisyydeltä pystytä tulemaan ohi, mutta... Seuraavalla kierroksella, jos pääsee vähän lähemmäs, niin voisi kokeilla. Hänellä ei ole mitään hävittävää. Ei ole, ei muuta kuin eteenpäin. Väänäsen veti kilpailun nopeamman kierrossaan siihen, mutta se nyt ei paljon lohduta, kun ollaan siinä kaverin takalistassa kiinni. Ahtiaisen Niko ajaa hienoa kilpailua tosiaan siellä. Veti Väänäsen edellä 5 sijaa noussut. Ahtiainen tekee hyvää tulosta tuon finaaleja, kun lähdetään tekemään, niin... On kyllä komea jono letka tuossa keskivaiheella. Todella tiivis, on se kyllä voima. Paikat vaihtuu, pää kääntyy, virhe sattuu, niin tulee 3 kaveria ohi. Ajetaan vielä 2 kierrosta, tämä on nyt siis toiseksi viimeinen kierros, joka nyt lähtee käyntiin. Haaparinen kurkkaa taakse, että mitäs takana tapahtuu. Keskittyy, tämä menee aivan täydellisesti hänen pelikirjaansa. Lähdetään paalulta ja voitetaan, mutta Ilari Piispanen, Martti Wahlström siinä kakkos- ja kolmospaikalla saattavat olla hieman eri mieltä. Katsoppa nyt lähteekö. Wahlström haastamaan Ilari Piispasta. Hetken aikaa näytti, että otti siihen vähän semmoisen kukkuluuruun linjan. Heimani teki muuten hienon ohituksen. Tuossa katsoin ihan vaan hetken tuota keskikamppailua, kun siellä Heimani vastaa Johan Vilo ja kumppanit vältelee. Niin huimaa taistelua keskipakalla. Ja nyt katsotaan tuohon pääsuoraan ensimmäiseen mutkaan. Siellä Wahlström on sen verran lähellä. Lähdetään vikalle kierrä. Nyt on Wahlströmillä mitään mahdollisuutta Ilari Piispasesta. Sukeltaako? Revanssi sieltä tullaanko? Sukeltaa ja menee kakkoseksi! Hieno sukellus, come on! Nyt voisi sanoa, että ei vielä taputeta liikaa, nimittäin Ilari Piispanen on ärsytetty.
Ahtiainen peittää Väänästä tuolla nelospaikalla. Robin Haaparin ei voisi olla enempää kuin tyytyväinen siitä, että Martti Wallström ohitti Ilari Piispasen. Ja näin se kyllä tulee olemaan tuo järjestys myöskin maaliviivalla, että Haaparin tämän sitten vie alusta loppuun kärjessä. Se on aina hyvä suunnitelma. Nyt on mielenkiintoiset juhlalinjaliikkeet tuolla, kun tullaan viimeisiin mutkiin siellä. Taitaa olla siellä 11, 12, 13, 14 ja muuten aivan riittarinna siellä ja näin. Kaikki maaliin, eli viimeiset alkuerät on tehty ja Niko Ahtianen oli kyllä ilman muuta nousija. Pakko nostaa Oskari Mikkola, alkaa vähän heräilemään 9 sijaa, 7. maalissa ja